Moikka! Se on Susis täällä Minecraftissa! No, täällä Minecraftin maailmassa. Ja mä muuten löysin viidakon, se on tuolla päin, tossa tosi lähellä. Siellä on viidakko, sielläkin käydään jossain jaksossa. Mutta ei vielä tässä. Ja mulla on nyt kerrottavaa. Tämä hakku, katsokaa näitä sellumuksia. Minä en oikeasti ole saanut niitä, vaan mä oon ottanut ne kreativeissa, joten mä teen nyt näin. Nyt siinä ei ole mitään lumouksia. Joo, mutta mitäs tässä nyt tehtäisiin? Tästä tätä liipyä. Joo, täällä. Tässä on tää, mihin tulee se entsanttihuone. Niin mä haluaisin saada siihen keskelle ensin. Tässä vähän koristaa tota, koska se näyttää todella rumalta. Otetaan vähän tätä puuta. Ja tästä. Nyt se on vähän parempi. Ja käydään tästä keräämässä nämä sokeriruuat. Hei, tuolla on tommosia hihnoja, mä haluun ne. Ei täällä on näitä hukkuneet. Mä inhoan niitä. Mä haluan nää hihnat täältä. Niistä on hyötyä. Ja taas nää tästä. Mä en tiedä mikä tää on, että nää muuttuu aina siksi haaleiksi. Sitä mä en tiedä, mutta silleen mä en nyt voi tällä hetkellä mitään. Kattokaa nyt, sit kun mä paan näin, ne tulee taas tummiksi. Joo, mutta tehdään tässä. Suljenhan mä oven, joo. Mitäs mun piti tehdä paperia? Pikkuisen. Ja mennään täältä meidän aitauksesta tappaa yksi lehmä. Saadaan eka kirja. Okei, siltä ei tullut naakaa. Joo. Me saadaan tehty meidän ensimmäinen kirja. Mä haluan nyt näyttää. Joo, mutta mites kirja tehtiin? Tehtiinkö se silleen näin? Näin, joo.
saadaan itse asiassa 2 kirjaa. Noin. Me nyt voidaan tehdä se, kun otetaan nää. Ja noi. Ja nää lasit. Tarviiks siihen lasi? Ei siihen. Se tota, miten se tehtiin. Näin, näin, näin. Mites? Vai meniks tähän väliin lasi? Silleen niinku... Oliks tää niinku... Noin. Noin, noin, noin. Noin. Sitten tähän tota, tänne. Nää, Timo. Häh? Nyt ei mulle riitti täältä. Miten se tehdään? Aa, noin. Joo. Noin se tehdään. Nestää viedään tänne huoneen keskelle. Tohon. Se tuo valoa. Hän me voidaan nyt lumota. Onks meillä yhtään tuota lapista? Kuollamme onks yhtään enempää. Hieno kolme. Tai jos me saatais tähän nytten ihan oikeesti oikeesti. Tai johonkin hyvä lumous. Mitä annat? Velkkyrytkin. Ei jotain parempaa. Entäs näihin housuihin? Ei tää anna mitään niin. No tehdään mun miekka. Vaikka noin. Se on ehkä pikkusen parempi nytten. Pannaan housut päälle. Meillä on arkut muuten täynnä. Niitä nyt muutama lisää. Sinne turhat tavarat. Nää puut on aina mukana. En tiedä, tarviinko mä tätä. Joo, mutta mitäs tässä voi? Ehtis vielä tehdä. Ehkä mennä tonne timanttia etsimään. Nyt tää tässä muuttuu vaaleiksi. No. Minne mä nyt menin? Mennään sinne tasoon. Onkin 10 tasoon. Miksi mä tein tohon tommos? Kaivannut tästä. Hauskaa. Oi, miten mä näinkään?
Diamonds. Mä en näe täällä mitään. En ottanut sit yhtäkään suolistua mukaan. Ehkä tästä jos mä kaivan, niin mä näen sen. Joo, siinä. Mä kyllä tiedän mitä mä tunan ties. Niin paljon tiin. Ei, mikä tää on? Tämmönen pimeä luvalla. Mä oon tainnut kaivaa tän itse. Timanttiö. Ei näe pidemmälle. Kaivetaan sit tästä vierestä. Neljä timanttia riittää mulle. Mä menen tuonne maapinnalle takas. En mä tarvii timanttia mihinkään. Missä ne portaat on? Portaat! Uhu! Portaat! Missä portaat ovat? Missä oikeesti on ne? Portaat. Tässä. Täällä onkin yö. Onhan toi lukkukin. On. Hyvä, no. Riittääks 4 timanttia? Ei ne ihan. Jotain vielä. Täältä nää ja... Tehdään timanttikypärä. No niin. Mä oon timanttinen. Pannaan vaikka tää kultakypärä tänne. Tänne noin. Mä tarvin näistä kun puolet. Noin, noin, noin. Mutta! Tää video voisi olla tässä. Moi moi!